Eli moikka vaan kaikille. Mä oon Jamiala-321 ja mä aloitan tekemään videoa. Mä tein yhden videon, mutta se on Brave-video ja siinä ei ollut ääniä, joten ei voi mitään, mutta se on siellä, käykää kattoo. Joo, ja eli mä aloitan videon heti huomenna. Joo, ja tälleen, mutta ei kannata, jos aloitatte joskus YouTuben, niin ei kannata koskaan kuvata sillä YouTuben, sillä mikä se nyt onkaan siellä, kun sä teet sitä videoa, vaan kantti ihan kameralla. Se on ihan äänetön, että ei se toimi, ei kantti tehdä sillä. Mäkin tajusin vasta, kun mä kuuntelin sitä. Joo, mutta tässä oli tältä erää ja nähdään huomenna Brave-videossa, joka on sitten taas äänellinen. Ja moikka!